And so it comes to pass. Ages after the twin vessels were forged, a new soul appears. Brave soul, one day you will stand before two baboons. One day you will rend the very fabric that binds this land. But until that day comes, you must toot. Toot your trombone, brave soul, and you may yet become the Trombone Champ. Toot, toot, motherfuckers! Väärä kamera. Väärä prosessori. Älkää kysykö multa, en mä tiedä yhtään sen enempää kuin tekee. Näin sen yhden klipin tästä näin, ja mä totesin automaattisesti, että näähän on pakko olla striimimateriaaleja. Sen enempää mä en tiedä tästä. Mä en tiedä, onko tää niinku joku 5 minuutin meemi tai vai onko tässä oikeasti jotain niinku sisältöä. I have no idea. Tämä intro oli kyllä aika huikea. Soulsborn intro. Vastaus kaikkien on kyllä. Tää paikkansa. Choose your tromboner. Hornlord. Muita vaihtoehtoja jo. First start with the warm-up. Muistaakaa tää kumminpäin mä laitoin ton. En pääs enää pois täältä. Tää on inverttinä alunperin. Mä en tiedä. Se ei tuntunut kovin luonnolliselta, kun mä vedin tutorialin. Nyt ei oo. Tottakai pitää pelaa ihan täysin. What did you expect? Näettekö se meni toi? Mittari meni yli tosta noin. Well god damn! Aina ainoastaan kuumat ja ajankohtaisimmat pelit. Hell yeah! Edelleen, mulla ei ole niinku siis harmaa taavistuskaan, onko tässä oikeesti mitään sisältöä, vai onko tää vaan niinku siis 100-prosenttinen meemi tai koko peli. Totta kai. There are between 2 and 4 spiders living inside the average trombone. Se on hyvä tietää. Bye.
vähän hankalaa, kun on aina kaukana. Tuleeko SS-sää? Huhhuh. 9 meijä. Mä voin laulaa mukana. Te voitte laulaa mukana niinku siis. Kolmar ja Sorcery ja kaikki voi tulla tonne striimikanavalle Discordissa, niin te voitte laulaa siinä. Alasin mukana. The first trombone was invented in 20 million BC. I doubt it. Saa SS:ssä. Tein se mitään. Kokeillaan. Aine kleine Nacht Music. Trap mix. Se on hyvä, että mä tiesin, että vääntää tätä niinku meimimittaria tarpeeksi kovalle, niin saa ukkosi jumalankin houkuteltua paikalla. You've placed all the trombones on earth end-to-end. They would wrap around the solar system four times. Also doubt. Come on.
Mä oon aika varma kyllä, että tuota biisiä ei ole niinku sovitettu trumpetillekin. Paitsi nyt. Sehän pelataan hiirellä ja näppäimistä. Tai no, tätä voi pelata hiirellä pelkästään, mutta mä ohjaan tuota kursoria ylös alas hiirellä ja käytän näppäimistä ja painan A-ta. Mä haluan vaan pelata niinku siis maailman paljon näitä. Jossain vaiheessa mä haluan päästä tohon niinku mystiseen tota niinku babuun loreen tässä näin. This electronic track is an attempt to capture what it feels like to play the trombone. Vitun Mozart pyörii haudassaan niinku siis on semmonen niinku siis tiiotsä fidget spinneri siellä vaan. There are more trombones on Earth than there are humans. Doubt. Tää on kyllä ihan oikea biisi. Kuulutta joskus jossain baarissa. Ei varmaan ihan tätä trumpettiversioa kyllä. Trombone Sky. Mikähän toi alkuperäinen oikein? Ei, mikä vissi toi Holy Wow on tää tekijä. Dance of the Sugar Plum Fairy. This piece from the second act of the Nutcracker Ballet is instantly recognizable and has earned enormous popularity. Mä olis huomasin vastaan vitun mittarin täällä. Tää on aika korkealla niinku siis tiers ja slides. Mikä vittu tää peli oikeesti on? What even is this? Highest note playable on trombones is so high pitch that only certain species of bats can hear it. Se voi hyvinkin pitää paikkaansa, mä en oo sen verran kumpetti insinööri, että mä osasin sanoa. Just niinku Tchaikovski suunnitteli tän kuulostavan. Thank you.
What is happening? Se on jotain oikeasti balettia tuolla taustalla. Metal Helsinger oli harjoittelua tätä niinku siis varsinaista main eventtiä varten. Babu! En mä tiedä, mä kysyn. World record for the most trombones owned is held by Mike Brass of Omaha, Nebraska. He owns 2 trombones. Baboons! Mä en tiedä. Also sprach Zarathustra. Ei oo das spoke Zarathustra. Mä tarvitsin sitten... It takes over 3000 tons of brass to produce a single trombone. Also doubt. Sori, mut loppu ilma kesken, mä en voi feilata tätä. Tää on vaikka Rick Flair tulee tota... kehä. Jännitys tiivistyy. En tiedä, onko ikinä kuullut kauniimpaa versiot. Joo, tossa on hengitysmekaniikka, sä et voi pitää sitä vaan pohjassa sitä. Näkyy siinä mittarin vasemmalla puolella siinä, niin näkyy, kun se kasvaa siinä, niin sä et voi vaan pitää pohjassa, niin sun pitää vetää just noita taukoja.
mä ajattelin, että riittäisikään tossa noin niinku, jos vetäis vaan suoraan. Longtail Limbo. Original electronic piece written by legendary maximalist Max Tundra. Kuulostaa pahalta. In real life there are over 9 songs that feature a trombone. Mistä mä lähden? Henri on miettiä, mikä on kova tässä näissä, se olisi Cruel Angels tiisissä täällä. Kyllä on niin huono ollut. Mä voin sanoa, että mä oon näin videon, kun joku pelaa tätä flashlightilla, että tota... Googleta Trombone Champ flashlight. Kato, entertaineri. Piano rag. Tää on aika high in tears. Makes sense. It takes 1,000 workers a full year to produce a single trombone. Tämän surullisempaa entertaineria ei ole kyllä ikinä kuultu. I'll take it. Square dance, possibly derived from Creole folk song. This dance was popular during Abraham Lincoln's youth in southern Indiana. Koska se oli kaunis versio tietysti sen takia. What do you mean? Trombone is related to the trumpet. They are cousins. Oh god. Why does it have to be so goddamn fast? Mm-hmm.
Tässä varmaan tsiikaa tuota BPM:ää jossain vaiheessa. Nasties. Star Spangled Banner. Later given new lyrics and artists as the national anthem of the United States. This song was originally written in 1780 for the London's Anacreontic Society. Very high on tears and slides. Mä en oikein tiedä missä vaiheessa sitä pitäisi niinku... Vois mä jossain vaiheessa vetää vaan niinku pohjassa periaatteessa vaan niinku... Just nimenomaan slide, en mä tiedä mitään musiikista. In England, the trombone is spelled Trombone. Freedom's Internal. Sori, toi hampurilainen hämäs mua liikaa. Ja mä hyppäsin, mä en huomannut sitä niinku alhaalla olevan. Se vaan yhtäkkiä vaan sitä niinku, ha! Julius Fučík. Named because of Fučík's personal interest in Roman Empire, this has become one of the most widely known pieces of circus music. Mikähän se on? Some claim that Mozart's last words before dying were at least I jotain at least I got a trombone. Ei kun niin tää on tää. Pakko sanoa, että teillä on harmaa, että aavistu käyttää biisin nimi on jotain niinku Welcome to Gladiators vai mikä vittu onkaan. Mä en tiedä mitä tuolla taustalla tapahtuu. Siis kai sä tiis, kun tiedät, että tää menee siis mun top 10, niin on niinku heittämään. Entry of the Gladiator, se on kyllä niinku siis pakko sanoa, että varmaan siis, no siis varmaan just nimenomaan sen takia, että se on tullut niinku siis ikuisesti ja aina ikuisesti sidottu niinku klauneihin niin kauan kuin mä oon ollut elossa. Ehkä jopetin vasta nadisti kauemminkin. Niin Entry of the Gladiator, se ei ole kyllä semmonen siis nimi, minkä mä
saisin yhdistää tähän näin. Military March Compost 1897. Siis ennen kaikkea siis, jos ei mitään muuta, niin tää on hyvä peli. Havana Gila, oh god. One of the first modern folk songs in Hebrew language. Well, it's stable at Jewish weddings and bar. Got slash bat mitzvah celebrations. A student's trombone generally costs between 100 and 300, but a professional trombone costs over $1 billion. Oy vey. Stop. Help me. mitä me tehdään tuolla tuutseella? Se meillä joku kauppa täällä. Baboon. We release some baboons. Hi! Yes. Sure. Primordial baboon. Let's see. The tooth vessel. My bad. My B. Feed the toots and the cleft shall away. Yeah,
Oh god! Minähän klikkasin, saatana! Congrats, you played the video game a lot and unlocked the thing. Nice. Just what I want from video games. I feel there is more hidden within that vessel. I'll fucking do it again. Voisin käyttää näppäimistä, jota on klikkaamiseen. Hei. Sound set muted. Okay then. I feel like there's more to be done. Sorry, mulla ei oo 2500 tuuttia. We'll be back. Collect what? Tromboner cards. Give me a sack. Nyt tää menee täysin Hearthstone, niin se ruvetaan vetää. What? Nice. Design your own. Tommy Dorsey. Gustav Mahler ja Dundrund. Tosin voin pelata tätä kokeilla. Hans Sebastian Bach. Ei toi kyllä näytä Tundralta. Trumpetisti keräilykortteja. No ei yhtään törneä. John Sebastian Bach is widely considered one of the most influential composers of all time, partially due to his baroque compositions, but mostly because he invented the hot dog. Ja onko saa vielä foilikortti? Jesus Christ. Built this card. Tää on niinku vähän niinku Hearthstonea. Mä voisin rakentaa sen tördeillä, mutta mä ei yhtään tördeä. Nää on kaikki foilikortteja. As an American, he probably ate a lot of hot dogs. True. Advanced info. Learn how the game works in excruciating detail. Meidän pitäisi mitä saa lisää kortteja. Älä sä et muka halua kuulla William Tell Overturea. Mä haluan kuulla William Tell Overturen. To this day, scientists don't really know how a trombone makes a sound. Thank you.
Ei oo helppoa. Originally considered only a modest success, this Austrian waltz has become one of the most popular pieces of music in the classical repertoire. Hengittääkö Mika suun kautta? Ei. Mä pidätän hengitystä noin aina kaikki. Professional trombone player is known as a tromboner. True. Ei pitkään aikaa päästä taas niinku S-ään asti, nää LP ole liian tota vaikeeta nää. Stars and Stripes Forever! After 1987 Act of the US Congress, this became the official national march of the United States of America. America! 34 countries have outlawed the use of trombone. In 6 countries playing trombone is punishable by death, taas olla. Mä olin ihan nopeita noin. We'll be right back.
suut! Come on! Niin lähellä. Scarbird. Ska song, because everyone online seems to want one. Are you happy now? Please leave me alone. Ymmärrän. Hyvin korkealla tuolla Fury-mittarissa. Trombone contains spit valves that allow you to blow gobs of your nasty spit all over the floor. True! Hey god, skaata. Entäs tuu lasta eikä paskaa? Ei mitään haju miltä pitäis oikeesti kuulostaa ne. B, ehkä hyvä asia. Sounds about right. Kuulostaa kyllä kieltämättä skaalta. Beethoven's fifth symphony. One of the most famous classical pieces of all time. Beethoven really killed it with this one. It loves spunk. Without trombones, there could never have been ska music. Draw your own conclusion from that. True. Ha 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 ha!
Ai tää on paha, kun ei mene nuotilleen. Ah, siitä se oli kiinni, joo vaan. God save the king. It's fucked up. Tää on niinku siis ensimmäinen kerta, kun mä oikeesti kuulen tän. Niinku siis, niin tota... Nyt tää on God save, tai siis... Since. Hence. Niin nyt se on God save. Onkohan tää... Niin, mä en tiedä, mä en muista milloin tää julkaistiin. Olikohan toi God save the queen, niin se automaattisesti vaihettiin. This one's for you, Elizabeth. Average baboon can live to be over 300 years old. Tämä on kyllä niin hidas, että mäkään en pysty pilata tätä enempää. Beans and toast. Pitkästä aikaa S. Se on niin hidas toi 80 bpm. Tähän pystyy ja Erkkikin pystyy seuraamaan tota. onko se mape tuolla? Meidän pitää saada mape paikalle. Ui, kato, beer barrel polka. This polka origin written by Czech musician swept the world in popularity throughout World War II. True. Plus Brian Alvarezin isoäidin lempparibiisi. Eiku itseasiassa... Onks toi se Roll Art? Ei, kun Roll Art the Barrel eri biisi. Fucking sick! Nailed it! Iippo tulee pelkästään hyvien pelien aikaa striimeihin. Kyllä mä makes sense. Very high in tears and slides. There are more baboons on Earth than humans. Cannot confirm or deny. Eikö tää eri biistä, ei oo Roll Out the Barrel. Heillä on vielä aikaa käydä hakemaan mape tänne striimiin. Tarvitaan se paikalla. Tän. Jos oli S-alvan suoritus. It's fucked up. Missä mape on? Kukaan ei potkinut mapeeseen. Pettynyt ei. I can't believe you've done this.
Tämä on kuitenkin niinku siis Mapen anthemi. Originally commissioned for the Saint Jean-Baptiste Day banquet in 1880, this didn't become the de facto anthem until 1939. Oh, Canada. Can-a-duh. The trombone is not related to the French horn. They are just friends. Hyvin huonosti. Helvetin huonosti, ellen sanoisi. Mä oon tunnetusti omistan niinku siis nolla musikaalista luuta koko ruumiissani. Our sad attempt at composing a merengue song, a fast-paced Latin American dance originating in the Dominican Republic. Difficulty on ei niinku yhtä tähteä vaali. Tappi. Prehistoric trombones were 40 feet long and could weigh over 600 pounds. Oh god. Dios mio. Hyvin, hyvin lähellä aata kuitenkin. Sain ihan hyvät kertoimet menemään siinä squiggly linesessa. 145 bpm. Classic folk song calling summer New Year's with lyrics from a Scottish poem and music based on traditional Scots folk melody. Sitten ne loppuu, saatana. Mulla on vedetty kaikki nämä biisit tässä näin. Onks tää oikeesti vaan niinku siis yhteen striimiin asti riittää materiaalia? Trombones do not float in water, so do not accidentally drop your trombone into a jotain jotain lake. Thank you.
Yay. Okay, Mexican hat dance. Commonly performed by mariachi bands, is the national dance of Mexico. Dance represents a courtship ritual and absolutely slaps. True. Can confirm. Cows love the sound of a trombone because they are smart. Oh god. Context, Dios mío. Jesus Christ, se menee nopeasti. Ei yhtään täydä. Ei missään. Trombone fuerte on. Ja toi harapete tapatio. Missä mun kaikki trumpetit on ja erilaiset trumpetit? Niin, miten mä voin nuorita? On 111 säkkiä kortteja. Nice. Vissi kaikki uusia. Trazom. Immortal guardian spirit tasked with preserving the order of base and triple clefs. As a guardian spirit unable to eat hot dogs, but imbued with the power of at least 10. Red Eyes Black Baboon. One of the most powerful trombone cast, Red Eyes Black Baboon, is a representation of the base clef as it relates to Babi, the Egyptian dedication of the sacred old world, the Hadrash Baboon. Dick Slide Hyde won the Best Trombone Player Award in 1974, the most prestigious award ever given to a human in history. Schubert tuli tuplana ainakin. As an American, he probably ate a ton of hot dogs. This Missouri-born trombonist and composer was the first woman trombonist to play in a big band during the 1940s and later worked on an arrangement for Motown Records. She could eat 10,000 hot dogs in one sitting. Tromboner cards. Schubert ei tule niin maan perkeleesti. Ja Debussy. Mitä te oikein koetatte näillä? Ei pitää mennä takaisin Debussyin, koska siellä on jotain hidden boostia. Sackbutt! Did you know that early trombones from the Renaissance and Baroque eras are sometimes called sackbutts? Yes, it's true. Look it up. Now you know. I didn't know that.
This Russian composer, who infamously wielded two last names in order to double his power level as a master of orchestration, could eat a whole lot of hot dogs, although the exact number is unknown. Popular jazz trombonist of the modern era who studied with jazz pianist Herbie Nichols while serving in the US Navy, and as well known among trombonists for his technical skill and pleasant sound. Being English, he did not eat hot dogs. Lisää Max Tundria ja Mozartia. Mozart Music Storm. This Austrian mage holds the key to the earwing. What? Earwing of the tempo keep. He will light you up with the sound of sweet keys. Why? Ah, Blue Eyes White Baboon. Makes sense. Hey, me saatiin treble clef. Favorite clef with the primary baboon tooth secret tom. This clef represents light, but there can be no light without dark. Mistä vitusta minä tiedä? This ancient Egyptian deification of the Hamdras baboon, whose name translates to bull of the baboons, or chief of the baboons, was a deity of the underworld and is very relevant to this trombone game. Help me! A baboon. Pitäisikö me dusta noita niinku siis? Mä olisin noin nostaa hanvarkisesti, mut... Jos me dustataan näitä ylimääräisiä kardeja, niin... Anteeksi, törndataan. Ylimääräisiä kardeja. Mä oon pelannut Hearthstonea, niin mä tiedän, miten tää homma toimii. Me ei tarvita kahta algreita meidän dekkiin. Kuinka monta hodaria? Hans. Max Tundras luulisi varmaan saada plus 200. All duplicates. Tyhmä Britbonger, joka ei syö ees hodareet. This Austrian-born composer wrote over 500 pieces and is credited with popularizing the waltz in 19th century Vienna. Sadly, his baboon-like facial hair prevented him from eating hot dogs. Now you know. Me ei voida ostaa yhtään, me voitais vaan tehdä noita. Would love to. Music is what we call sounds made by trombones. It's like hot dogs for your ears. It sounds really good, except when it sounds bad. Write bad music that you enjoy and then listen to it a lot. True. CW Gluck! Gluck was one of the first to introduce trombone into ballet and opera, beginning with Don Juan.
This may have later influenced Mozart to use trombone in his compositions. He could eat 30 hot dogs in one sitting. Hyvä tietää näitä paviaania ja hodarifaktoja, mitä me saadaan. Considered one of the most important composers of the 20th century among Hungary's best composers, he also helped create ethnomusicology through his study of folk music. He studied, but never ate hot dogs. Kova jätki. Tutki vaan hodareita, ei koskaan syönyt niitä. This leading Russian-born composer, pianist and conductor was one of the most popular of the late Romantic period. When he ordered hot dogs, he'd request them as long as my name, please. And everyone would laugh. Rachmaninoff. Legendary tromboner and composer who worked in free and avant-garde jazz, taught ethnomusicology, performed with the Malian and Mongolian musicians, and could eat 900 hot dogs per nanosecond. Kiva kuulla. Jack Teagarden. This self-taught jazz trombonist was a prominent performer in the pre-bebop era and performed along Louis Armstrong, specializing in New Orleans-style jazz. He could eat a dozen hot dogs in one sitting. Meillä ei valitettavasti ole varaa enää rakentaa lisää. Meillä ei ole tarpeeksi tördeä eikä tuutteja. Tää on advanced infos. This section is intended for competitive players who want to know how the score system works in detail so they can achieve the highest possible scores, and for players who want to learn baboon facts. Most music games are about timing. Your score is largely determined by hitting the correct button at the correct time in Trombone Champ. Overall note accuracy is what matters. Imagine you're trying to paint over each note as accurately as possible. Every single frame while a note is active to gain determines how close your cursor is to target pitch. If your pitch is perfect, you realize... When a note ends, the game averages together your score for every frame, resulting in average percentage... determines what happens to your multiplier and champ meter. Okei, niin siis mehki riittää niinku se. Se on 70%. Aika tarkka. Your max multiplier is 10. When champ meter is full, you gain extra 1.5 multiplier. Normally, getting anything under okay causes your champ to decrease. But when the champ meter is full, getting an under an okay will cause you to lose all champ immediately. And that makes sense. Mä ihmettelin, että minkä takia mut niinku... niin. Mä ajattelin, että joskus mennyt ihan niinku ok, mutta sit se olikin meh. Ja se menee automaattisesti siitä. Oh god. Baboon facts. There are only 6 species of baboons. Despite appearing in Trombone Champ, mandrills are not technically baboons. Baboons have been around for over 2 million years. Baboons are omnivorous, which means they can eat anything. They could probably eat hot dogs, although we would not recommend trying to feed a baboon hot dogs. Baboons can live up to 30 years in the wild and up to 45 in captivity. There's a species of baboon called the kinda baboon, which is funny because it's definitely a baboon. A group of baboons is called a troop. Down. Baboon percent playthrough. Meillä ei ole varaa. Pitää myös paikkansa. Enemmän kuin 2 nelinpelillä samassa paikassa, sitä kutsutaan myös troopiksi. Oh.
Hornlord. Ja kato, muted tarkoitan, ei se kirjaimista tarkoita muted, vaan se on niinku... Oi muutos miettii, mitä mä saan soitettua kotsillon tässä näin. Niin, se on vaan toi muted, niinku siis se on vähän vaan niinku siis, niin, se ei kirjaimellisesti ole äänetön. Kyllä muistaisi vielä, miten se menee. Siis mennä vaan niinku, niin. Mä en osaa. Mä olin tehnyt, että se oli hirveä oikosluku, kun mä olin, että miten vitus pelaa tää siinä menee. Mä tuli hirveä oikosluku. Tää voisi todennäköisesti soittaa niin kuin siis nelinpeli-podcastitunriin. Tää on vähän kuin otamatooni, koittaisi soittaa. Samanlaiset silmät kiinni. Toi sinne, suunta sinne, tai niinku siis sinne päin vaan, ja katsotaan mitä tapahtuu. Excuse me. Täällä on vaan musta spotti menussa. Vaikka sitä klikkaa, niin mitään ei tapahdu. Secrets. How does one reveal these secrets of trombone? Jos mä kirjoitan trombone näppäimistöllä. Secrets. Jos mä kirjoitan baboon. Hot dogs. Nee. Näillä ihmisillä on päässä vielä. That's a lot of playtesters. Minkä takia mä en voin olla playtesteri tällä? That's a lot of playtesters.
mitään, ei tavaa arvoa, kirjoitin babuun. Ai niin, kato tonne tulee noi tekstit tulee tonne alas. It's not us. Täällä on kynttilä. Maybe. Greetings. I do. No. You win in time. The baboons will show you the way. And my magic requires sacrificing Tromboner cards. Not my Tromboner cards. Sure. Sure. I guess. Lisää saatana. Sure. Mä avattuu lisää kumpettuja. Kun mä rämpitän vaan yhdellä sornulla. Red trombone. Veikkaan nyt kaikki ne erilaiset trumpetit tulee tosta. I can't access the cards without you. He locked me in the chaos candle, you see, so I could not assist the baboons. I spent so long locked in the candle that I forgot his name, or maybe he tampered with my memories. I do not remember the knowledge that the legendary tromboner would one day find me. Could that be you? Leia Strauss. Gone. Nope. Fuck you. Saadaan kyllä kerättyä niitä muuallakin. Cher Majesty. Tää varmaan vaikuttaa ihan helvetistä. Tai sit Polygon. Mikäli ensimmäinen niinku siis, missä on? More mappia. Old Grey Mary, mä en saa S, niinku toi 162 ppm. Playing trombone in your apartment is a great way to make neighbors. We'll be right back.
vahingossa palasi hiiren. Menee vaan huonommin koko aika. Missä mun ässät on? I. Peter. Kyllä, kiitos. Well done. Fuck! Tässä pitäisi mulla laittaa niinku serious time päälle. On se vitun ässän tästä. Loppuelämäni tätä samaa biisiä. Tää on käytännössä, niin käytännössä kun osuu pelaus kyllä kieltä, mutta... Goddammit! Ei saa kertoimia kasaan. Menee vaan huonommin koko ajan, mutta me ei saadaan tuutteellisia tässä näin. Fuck my life. Has it come to this?
vaikea toi. Wap wap wap. Teatrista. Welcome to the rest of your life stream. Pysyy jo. Champissa. Kehitys tapahtuu. Kuinka lähellä voi olla? Reitsukses. Ei se haittaa. Rima ihan sama kuinka vitun rimaa hipoin, se meni kuitenkin. Aine kleine trap music. Vähän hitaampi sentään. Oh god. Sitten olisi taas niinku jonkun verran tota S:ää tossa jonossa. Aine kleine trap music. Despite its name, the trombone doesn't have any bones.
1,6 miljoonaa. Tämä siis meni paremmin. Fuck you. Ei, 1,7 miljoonaa pitäisi saada nyt ainakin. Tuo on ihan sika vaikea, niinku. Was worse? Se on aika vaikee toi. Se varmaan helpottaa, että mä tuuttainen täällä suutani näet. Vaan 1,65. Silti tuo meni paljon paremmin kuin se. Mä sain jopa niinku ylläpidettyä sitä niinku champ moodia siinä päällä, mut. Help me. Bye.
Hell yeah! Yks piste seitsemän jotain. Tämä menee väärään suuntaan. Super Six Stylish Trombone Ring. Tuosta taas scroll speedia vaihtaa, niin... Käytänyt vaikuttaa pisteeseenkin. Pitäis mä laittaa scroll speedin niinku 60%. Is this cheating? Are we cheating? Am I cheating? Are the baboons cheating? Doing load, I meant. Well, I'm saying what's the... I still suck. Tiedä kuka tää Max Tunraa, mutta tää peli on sanoo aikaa se, että mä en halua tietää edes. Kaikki tarvittavat saa tästä. Lähestynyt Jukio Kallio tästä näin. Jukio tehdä jotain biisejä. Jesus Christ, miten mä saan saada vähemmän? Onko rahasta ton biisin takia? Eiku siis ton sen tempon takia, scroll speedin takia. I don't know. Veikkaisin, että Jukio voisi tehdä aika tota banging trumpetti biisin tähän. Yli 2 miljoonaa. Come on! Fuck! How could you? Se on varmaan 2.1 miljoonaa. Bye.
taas samassa paikassa failasin. Viimeksi oli vielä champ-moodi päällä taas vaiheessa. What? Ah, ei mitään chanssiä. Ne oli sitten viimeiset ilmeisesti. No god, ne ei ollut. Siellä olisi entertaineri seuraavaksi. Mä en tiedä, pitäisikö mun niinku käyttää mun tuutseja babooneihin vai ostaa kortteja. The tooth vessel awakens. Kasibitti soundset. All the rings are lit, the tooth vessel is finally charged. Just one final awakening awaits thee. Yes, I'm certain that tooth vessel can be further awakened. God fucking damn it, Jesus Christ. Näppäimistä sivuun muuttaa hiirin tohon lähemmäs. We don't need your kind around here. I'm prepared for the tooth vessel. Mysterious blue key. Incredible. Hark, the tooth vessel is silent, it awakens no more. Is that it? Is there truly nothing left to do? I don't know, you tell me. Thine work has been completed, the tooth vessel sleeps. But I wonder, that key, what might it unlock? I don't know. Se voisi mennä vaikka testiin huomenna. Tästä tulee kahden striimin videopeli. Mä oon saanut yhdeltä illalta ihan tarpeekseni saatana trumpeteistaan. Rupee oikeesti kuuluu toi saatana kaiken maailman aineklainet ja mitkä liian hevoshommat nyt olikaan. Mut mä haluan selvittää kaiken, mitä tästä pelistä löytyy. So I must. Tulee nelinpelihistorian ensimmäinen striimi, missä mä kirjaan, että striima on yksin täällä näin. Kolmarkaan ei tuu paikalle. Se olisi aika tyylikäs. Aika paljon täällä jengiä, niin kun siis yleensä chiikallon noita achievementteja, niin aika isot, korkeat prosentit näissä. Tosin mä vähän veikkaan, että tässä on alun perinkin tää pelaajakunta voi olla snadisti pienempi kuin mitä monessa muussa. Tää on kaikki hyvin paljon 60% ja 40%. No okei, toi S aficionado. Mä oon saanut yli 10 receivan S-score on Tentrax, niin sen on saanut vain joku 8% pelaajista.
niin. Nyt kävi näin. The tooth master must be satisfied, I guess. So, palataan huomenna astialle. The two things I'll never cease. Ja niin eteenpäin. Discord.gg kautta nelinpeli. Nelinpeli.com. Siellä ne yli 300-vuotiaat paviaanit ja trumpetitkin on. Toot!